Moi! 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 Tänään mä puhun vaan suomea. Niin, tää on vähän outoa. Mua pyydikin puhua suomea. Varmaan joku haluaa tarkistaa mun suomen kielen tasoa. Sen jälkeen kun mä kuvan tämän videon, mä varmaan en koskaan puhu suomea. Mä voin kuvitella kuinka ärsyttävä ääni mulla on kun mä puhun suomea. Kun se muuttuu älyttömästi. Voidaan aloittaa niin kuin mä yleensä aloitan niin, että moi kaikki, olen... En mä ole. Moi kaikki, täällä on Julaifi ja tänään video on suomen kielestä, koska mä puhun suomea. Kun mä puhun suomea, te varmaan ette ymmärrä mitään, niin mä teen niinku video 10 faktaa. Ottakaa huomioon, että mä puhun niinku mä asun Suomessa 3,5 vuotta. Mä teen niinku virheitä puhumisessa ja nytkin mä teen varmaan virheitä, mutta ottakaa huomioon vaan. Mulla on aksentti. Vaikka mulle sanotaan, että mulla ei oo semmoista niinku hirveetä aksenttia, että mulla on semmonen pieni aksentti ja semmonen suomalais-ruotsalainen aksentti, mitä mulla on vähän outoa. Mut joo, 10 faktaa. Aloitetaan. Minä olen venäläinen. Minä olen syntynyt Petroskaissa. Minä olen 18-vuotias. Mun elämää ilman vihreää teetä ei olisi mun elämää. Mä pelkään käärmeitä. 4-vuotiaana mä luulin, että musta tulee laulaja. Mä opiskelen lukiossa. Mun lempihedelmä on banaani. Yksi fakta on se mielenkiintoinen fakta, että kun mä oon muuttunut Suomeen, mä lisäsin vuodessa 8 kiloa. Mitä muuta mä voin sanoa? Elämä on vaikea. Mun lempiaine on englanti. Mä osaan soittaa kitaraa ja rumpuja, mutta mä osaan soittaa myös kannelta. Mä osaan puhua venäjää, suomea ja englantia. Ja sit mä ajattelen, että mä voisin ottaa ranskaa oikeastaan lukiossa. Suomen kieli, minkälainen se on, niin se oli se idea. Ei mitään vaan, että tää on just semmoista videota, että mä puhun jotain tärkeää ja opetan teille jotain ja te saatte tästä jotain hyötyä. Ei varmaan, mutta koskaan katsonut mitään niinku suomalaisia vloggaajia, niin mä en oikein tiedä miten ne sanotaan tätä kaikkea, mut mä yritän nyt. Teen minun videon. Kiitos, että katsoit sen videon. Kiitos, että katsoit. Mä en osaa puhua. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ja laitakaa sormet ylös ja tilatkaa minun kanavani. Onko se niin? Kiitos, että katsoit tämän videon. Laittakaa sormet ylös, tilatkaa mun kanavani. Unelmoitkaa ja kaikki teidän unelmat toteutuvat. Moikka! Moikka!